Joo, katsotaan näin. Eikö Kempin aivan ykkösmaski? Automaatti. Kempi aivan. Antti heti osaisi kysyä jotakin, että miten on näitä maskeja. No siis tämähän nyt on, mä voisin, että tämä on siis sikapäivä taas 5 vuotta sitten 1990. Joo. Aalokyllä. Niin. Se tuolta niin, sanoi justiin sitä, että niin se on eroja siinä, että se oli joku niinku true colori piti olla. Että sä näet se, että se on niinku se oikea väri. Näin se oikeasti on tosi paljon eroja siinä. Että jos sä rosteria jos hitsaat, niin se pitää, sä et näe sitä, jos on erilainen väri. Okei. Mikä tärkeä kulma näistä? En tiedä. Meillä oli 5 hitsaria siinä ringissä, kun mä kysyin, että minkälainen maski pitää ostaa. Mutta ne on mikkimiehiä kaikki. Paitsi itse on Heikkilä kyllä rosteri. Mutta se on sitten, jos vaikka esimerkiksi ajatellaan, että Pyryltä kysyy, niin eihän euromaskia parempaa ole. Niin, siellä on nyt paikallaan Spenkki. Onko tässä niinkö, mikä tässä oli niinkö nyt suunnitellut? No, sehän on jostain lehti, mutta onko me koulutaan sitä oikea putkia muille? No se me tiedetään se kohta. Joo. Ihan tuosta tuohon. Meillä on tuossa sitä putkia, niin tuo saa tuon kuskin puoleen hitsata, jos ei halua. Mutta voi myös tehdä sen käsiä. Okay. Täällä nyt tämmönen. Sitten. Nuot reijät pulttaa tuohon. Ja nuot reijät pitää porata. Se tulee niin kuin nimenomaan, että täältä tulee tää vähän yli. Okay. Mutta ei näin päin, vaan näin päin. Niin tuo sitten särmätään tuo. Niin tuo käännetään sitten ruipenkissä näin. Ja saa porattua ne reijät, niin sitten nostetaan se tuohon ylös. Ja sitten katsotaan tuohon se oikean kohtaan. On se nätti, kun on tommosia hyviä osia, niin tehdään. Life plus color ADF optiikka. Mikä se maski on niin? Edellä mainittu tekniikka selkeyttää näkyvyyttä ja parantaa työskentelyä tarkkaan. Se oli justiin se, mitä me ehdittiin. Silmien kuormitusta ja väsymistä. Eli tässä niin ei ala väsyttään käydä. Niin, se on tota hirveitä eroja, siis ainakin ruukilla sulla on huomas, kun oli niin. Onko kuvaamassa? Tuon näköisiä ne pitää päässä. Mä luulisin, että se on joku tämän tyyppi. Joo. Ne kysyy, että tuota, pojat, että otetaanko siihen myös tuo ilmanvaihto ja vyö ja akut, mutta joo ei. Niin. No OVH 290. Jotenkin, jos ajatellaan, niin meikäläisen mallin maskeja, niin niitä saa kuitenkin aika monta siitä. Joka miehelle. Joka miehelle ja vähän varalle. Toyota RAV4, eli tässähän on tämmönen maastoauto. En mä tiedä siis, onko tää minkälainen maasto ominaisuuksiltaan, mutta mun mielestä ne ehkä käyttää sitä. Ainakin arabimaisin ne tuntuu vetävää sillä aika kovasti, kun ne ajaa niitä hiekkarinteitä ylöspäin, sillä on kaiken maailman kiihdytyskisoja ja muita. Mutta tosiaan Car Vertical, eli tämäkin on ihan Suomessa oleva auto, kolaroitu, korjattu liikenteeseen sen jälkeen, niin tämäkin on ajettu sen verran pahasti, että oikeasti niin ihan mukava, kun ostamassa autoa, niin jos tietää, että tämmöinen historia, jos autolla on. Niin koodilla Motorsport 20% alennusta Car Vertical hausta, tai sitten käyttää meidän lisätiedossa olevaa linkkiä, niin sillä saa taas aktivoitua sen. Niin sillä kannattaa kyllä tarkastaa ennen kuin tuossa ostamassa uutta autoa, tai nykyisen autohistoria kiinnostaa. No niin. Tulee vähän just. Näytä pultit niihin etumaan. Joo, pyssyy vähän kohdalla. Pyssy. Näitä alustaa tai jos sä ottanut sitä kymppipoliteria? Ei sitä ollut. Eikö? Katoatko passaa? Ai ettäkö me tuonne peräätetään kuule? Sä tämä kamera sanoo vähän ylivalotteen. En tiedä, se varmaan saa lamppu päällä. Sillä jäysteet ottaa. No hei, vähän. Tää on vuosi. Hei! Suojelasi. Hyvä. Mitä? Tää ei oo kyllä mitkään vittuja sille, että mä ootte saa viedä. Muistakaa, ei kyllä mene läpi. Niin. Mikä se teijo on? Käsijarrun tota niin käsijarrun teline. Tota niin karvanen. Ai morra. Ei oo. Ei. Tullahan niin se
kesän teräsaleilla. On ne. Ja minun työhaukki. Tuossa on tehdä vaikka kuin sano vain. Ai vitsi. Ai hiisu. Olisiko sillä kato jäästellä? Vitsi mun. Tähän ois semmonen. Eikö se oo? En näy se joku kerran. Otitko sä sen uusimman puukon? Näyttäis. Tuossa on nuo metallimiehen mallit, kun sä taanko. Sä annoit mun. Niin, mutta mä sen otin. Se on totta se. Mulla on joku savuu. Tapa yllättävän hyvän näköistä. Haittaako nuo liekit tuolla pilaarin sisällä? Häh? Haittaako nuo liekit? Ei ne haittaa mitään. Eikö hyvä hitsaa suikka mulla? Tää on vaan vähän tahto olla iso, kun ei mennä se. Mulla on maksimit tästä kypärästä ja siltikin kirraa niin paljon. Mulla ei oo iso pää. Tää on vaan paksu pipo. 16. Ei sitä kannata varmaan hirveästi kultata vielä kiinni. Kiinni tuohon, kun heppaa kiinni. Niin, sillä on heppaa, joo. Ja sitten kun ei ne pitkät iskiin sovi. Eli taas piti pitkän kaavan kautta vastaus. Eihän se siinä tarvii olla siinä vaiheessa, kun ne, ei se haittaa, vaikka ne on siinä kiinni. Ei kai sitä pulteta. Vaikka ne tulee. Ei, kun ne on halunnut. Vieläkin pitäisi perustella. Katsotaan. Ja nyt se sekaan koko homma. Ei pysty pumppeella. Ottakaa taas tuo hitsikon päätetty. Tähän kuuluu tänä videossa. Harmin paikka. Ei voi minkään. Ei voi minkään. Tää laittaa ne tämmöset jutut. Niin. Oli muuten viime videossa se mainio tähtihetki, niin pikkusen nauratti, kun mä kotona kahtoisin. Mikä? Miten tai se Mikaan jälkeen käteen. Niinkö siinä, tai siinä oli se joku, että laitellaan, miten se sanoi, että laita musiikkia tähän väliin. Minkälainen blups-lasku sieltä tulee? Siihen menee hetki. Ai se. Sitten jotain musiikki. Niin oli joo, se oli laskukontus. Joo. Väliaika musiikkia. Ei, tää tuli väliaika. Niin tuli, oli. Sanoppa teille, mitä me huomenna tehdään täällä. Huomenna siivota. Huomenna siivosta. Ai huomenna on hyvä. No niin. No niin, olipa yllättänyt. Jos kannattanut ääneen sanoa. Liiamminkin äsken vielä puhuu, että se on huomenna tulossa. Ei se sitten tullut. Ei, illalla palaverissa. Ajuakohan tuota tiivisteet tai jotain. Riskistä tuota vinnä. Mä oon melko kuu. Kannata vähän. Ulos. Tuonne. Se pitää nyt taittaa täältä sitten heti sitä vasten tuo. No, mutta se ei kautta. Sitähän pystyy vaan painamaan. Onko se tasalinja saa? Nyt se meni vähän yli. Painakaapa kepistä vaan. Joo. Vieläkin. Mistä on tehty se hits? Viljavilla on lekaapää musta. No. Tää saat kyllä sohii. Pääskö meidän Mattia jättää länskaudessa? Joo. Slarimatti. Tehotiimi. Me tarvitaan teidän kanssa mekaanikkoja. Me ajetaan Suomessa näytössä. Joo. Mitkä kaikki kisaatte käyttää? Kaikki mihin meidät otetaan. Voi olla, ettei yhtäkään, mutta aikomusta. Tästä ei muutu oikeastaan kuin penkki. Kartturilla on penkki. Kartturin paikka on. Siirrytäänkin ralliin. Voitte työntää. Mä työnnän sitäkin. Paljon näitä kameraa. Tarvitko sitä leikata alta? Pikkuse. Misä kohtaa täällä on? Täältä voisi piirtää tussilla periaatteessa.
Ota pussi tuossa pöydä. Oliko se siellä sun jalavuus? Niin, merkattiin kuin täällä. Siellä. Siis. Eikö se ole niin nyt siinä? Siis. Mihin se ottaa niin nyt kiinni? Oota, siihen kulumaan tähän. Se on just niin kuin kulumaan kohdalla. Eikö? Joo, siihen se niin kuin vähän. Ja tähän. Siis. Voisiko se tulla sillä, että se saisi pultattua tähän päälle? Ois, eikä sitä välttämättä tarvitse niin sivut leikata sieltä sivusta pois, niin... Niin, ja ettei leikkaa reikää tuu. Niin, siis miksi sitä pitää sieltä leikata? Onko se sitä lavasta? Tai yläpintaa vasta? Oh, ei ennä. Se on näytä. Se kirjaa tuolta. Niin, meinaanko tää nuipaa jättäis? Niin siis miksi me voit tähän sitä vaan puolelle päälle? Siihen pitää vaan osata tähän ne reijät nyt oikein sen kohdalla. Ja sehän kestää olla vaikka vähän isot, kun ne jää sinne. Niin joo. Piilo. Saako ne merkattua sieltä? Ei sitä se mutterille. Yhdenkö sais tuota niin alapuolelta merkattua tuohon ja sitten porais sen ja nostais tähän päälle se sydän. Osa se viksu, kun se lähtee siihen. Mahtuukohan se olemaan se penkki ottaa muuten kiitsi. Se oli aika lähellä. Tuohan tämä on ollut, eikö tämä ollut penkin kanssa? Tuota pitää pikkusen hiasta tuosta tätä rautaa. Hiastaanpa vähän se sitten. Todennäköisesti pikku rutiina kuuluu, kun sen kirraa siihen, mutta... Hakkee paikkaa. Kuinka paljon se on irti siitä? Tämä takapää on täysin kiinni. Niin on se etupää. Paljonko se on irti se etupää? Antakaa mulle porakone. Hei, antakaa pistepuikko, tai sitten tuo millinen terä. Poran terä ja siihen joku millinen terä. Poran terä. No 3 millinen. Kerkeä tulla noita työkäskyjä niin paljon, että ei kerkeä. Mikä on huono noista milleistä puhuu? Kato, porras, et ei laitto tämän tähän. No mä oikeinkin. Epäkesko. Sillä pystyy tekemään 3 millin terällä vitosen reikin. Joo. Eikä tee tiukkaa. Mistä mä tiedän, mihin kohtaan pitää mennä? Semmosella röntgen katsoen. Katsotaan muuta. Tää on meneekö reijät tuonne kohtaan. Tää on sama aikaa, jos se viipastaa sillä rätäkällä. Ei. Pakkohan löysi sieltä reijät. Tuolla se on se ehkä olevan joku reikä. Ei varmasti. Ei saa oo kun meni täällä. Nyt! Nyt! Tapaa sä! Me varmaan meni jo viidestä. Onko tää Henna ikkää sulle yhtään pahaa? Kato! Se piti vaan ruveta katon natsaa. Nyt se 8 millinen terä. 8 millinen. Kutonen vaikka ensin. Ei, kutonen ja 8. Tää on vähän niinkö, sehän vois olla jopa aivan tyylikkään näköinen, kun se on tullaan niinkö. Jää tuo pelti sinne. Katsotko, kun mä istuin tähän näkemiseen, se on se takalla, et... Tuossa on pidempi on pyydetty. Jää se välttämättä sieltä niinkö... Ei hirveesti pitäis niinkö, kun se tiukkaa vetää, mutta kyllä se toki vähän tarvitsee. Se alkaa mureenee se lasitus. Tää on aika leviästi. Thank you.
No niin. Käyspäri on siinä kiinni. Ja me katsottiin tuossa toista autossa mallia, että missä meillä on samahan kohtaan, niin laitettiin tuohon nyt, että tuossa on niinku kepin keskikohta. Ja nyt me mitataan sitten, että paljonko pitää nostaa sitä meidän niinku tuosta nykyistä pinnasta olevaa tuota pintaa. Miten mä sanoisin? Pintaa nostaa pinnasta. Niin, niin. Se on tuossa 20 milli. Niin kuin tavallaan sekä reijän keskeltä tuohon. Eli se pitää saada niinku sitten autoa suuntaisesti näin. Elikkä 20 milliä tästä, minkä mä porasin reijän tuonne, niin reijän kohdalta 20 milliä korkeammalle se rauta. Se kepin pohoi. Eikä tuosta tunnelista 20 milliä ylös. Niin. Niin. Elikkä nyt kun tässä näkyy niin esimerkiksi tää kohta näin, niin tätä käsijarruahan mä pystyn katsoa tällä säätää. Elikkä tässä on niin kuin, pystyy säätää sitä, että missä kohtaa tää on, tää käppäri. Niin mä pystyn säätää, että se on näin kuluu näin niin suorassa. Mutta kun vaihekeppi on taas semmoinen, että siinä on se jousi, niin se haluaa pysyä joka tapauksessa suorassa. Niin jos mä asennan sen tänne samalla kuin tää on, niin meillä olisi keppi koko ajan niin kuin näin. Ei se nyt periaatteessa haittaa, mutta näinkin tuntuu, että se olisi mukavampi, että se olisi näin. Niin sen takia se laitetaan tälle tasalle, mikä tää on tässä näin. Ja tuossa on se kepin keskikohta. Niin nyt me pystytään, kun me käytetään tuo pois, niin hitsaahan sinne se lätkä jo, mihin kohtaan se keppi tulee sitten kiinni. Se on hyvä! Mutta nyt siellä olisi se paikallaan ja pedalboksi on tosiaan valmis. Mä pitää sprellekoja tuolta ja nyt ei tehdä enää hirveästi tähän mitään, koska meidän pitää ruveta putsaa ja valmistelemaan sitten huomenna sitä memberpäivää varten. Mutta eikö me mennä kahville käymään ja lopeteta päivä täällä. Huomenna lissi. Mitä juomaa sä pidät? No olisiko siellä yhteistyökumppani? Mä voisin ihan laittaa vaikka jonkun Eurosopperi. ES. Onko sitä vielä kauppa? Original ES. Hei, tiedätkö mikä me muuten tehdään? Nythän mä sen kekkasin. Tämähän nyt me pistetään kuule suoraan, me porataan 6 mm reijät tuonne. Ja me kato tuonne noin niin jatkomutterit. Niin, että siitä kiinni. Niin, tuosta saadaan kiinni. Niin se jää vähän yliin. Niin, ja tuosta kaas. Joo. Eikö hyvä? Tämähän me otetaan katkaiseen tästä kohtaa suurin piirtein. Tai itse varmaan tuosta kohtaa, kun tähän tuli se väliin. Mutta kato. Oispa ollut makia, kun olisi ollut tullut. Eikö tää oli iPhone? Mitä sä naurat siinä? Siis ne, joilla on tämmösiä osia, niin ne ei ole niin köyhiä, että ne joutuu mitään suojakuoria paikalla. Vai onkohan se tehty Android? No ei. Tuonnehan laitetaan semmonen katoa lataamaan. No se on siinä vaiheessa, kun ruvetaan laittaa Androidia siihen, niin silloin se pitää olla se ES tuossa. No kato, ei passa. Kato, Teijo, annapa sä sun iPhone nyt. Katoppa ne. Ei, se oli vanha malli. No niin, lähden nyt kato vanha malli, niin eihän sitä... Puhuu mies, joka viime viikolla asti uuden puhelin. Niin. Ensimmäistä kertaa joutuu ostaa oikean puhelimeen 10 vuoteen, kun ei saa enää työpaikasta. On se mennyt mallilleen tämä homma? On. Oh. Saanut potkut töistä. Olipa kivaa päivä. Kiitos kaikille kuule membreille, jotka pääs paikalle. Ja harmi niin, jotka ei päässyt. Ihmisiä kävi aika paljon. En tiedä kuinka paljon, mutta varmasti monta kymmentä ihmistä kävi täällä ja oli mukava tutustua. Semmonen oli aika monella sillä, että joku luulee, että tää talli on oikeesti hirviä iso, mutta ei tää on niin iso, millä tää näyttää ehkä videolla. Mutta onhan ne mahtunut autot tähän näin. Mut joo, tosi kiva päivä ollut. Ehkä hieman jopa raskas. Tässä on nyt kuitenkin ollut siitä, on nyt se 7 tuntia kököttänyt täällä tallissa ja käveleskellyt ja jututtanut, mutta mennyt tosi nopea päivä. Ollut sillä lailla mukava, että kaikki, jotka täällä on käynyt, niin saanut raatailla ja puhua sitten tässä näin, niin on mennyt tosi mukavasti päivä. Ja ainakin kaikki, jotka on käynyt, niin on tykännyt, että en kuullut, että kukaan olisi sanonut, että olipa tympiä. Mutta tässä on esimerkiksi yksi hyvä semmoinen asia, mikä on niinku membereille. Ja meillähän oli kaikki tuotteet meillä, -50 täällä. Eli tämmöisiä pikkujuttuja. Juttuja on kaas, että se niinku halutaan antaa takaisin sitä, että tämä memberihommahan on niinku yksi niinku mahdollisuus sitten niinku katsojalle tukea meitä. Eli se hyödyttää meitä ja me saa sitten sitä kautta vähän meille budjettia, niin kiitoksia tosiaan kaikille. Ja halutaan antaa sitä tämmöisiä tilanteissa sitten takaisin sitä. Mutta, mulla meni vito aamulla starttirikki, niin mä en jo vuottaa itse asiassa sen tänne seuraavana. Niin meidän pitää vähän siirrellä ja väännellä täällä näitä autoja ja ruveta pikkuhiljaa laittaa romut takaisin semmoiseen asentoon, missä ne on silloin, kun täällä värkätään normaalisti. Eli normaalisti mulla ei ole tuolla hitsausnurkkauksia, tuota simulaattoria ja näitä moottoreita, nää ei ole tässä näin ja kaikki.
Antti toi, Pananen toi, tuon tuota niin moottorin korvakot, niin ne on nyt valmiit molemmat, niin moottori saatais ruveta laittaa paikalle ja semmoista siinä on. Kyllä näyttää hyvältä tuo auto. Se on massiivinen tuo keula. Ei tuu 285 eturin kanssa, vaikka siinä nyt on semmoinen tuossa. Ja etuvalot tuli tosiaan kaas, niin ne on kyllä aistikkaat. Ei oo ledivalot. Ne on ihan normaali halogeeni. Mutta ollut kyllä tosi kiva päivä. Niin tämmöstä tällä kertaa ja seuraavalla kerralla päästäänkin jatkamaan pärkkäämistä. Niin. Ei mitään. Hei hei!